Mieluummin kuin yksi uusi Nokia, niin mä näkisin 100 niin uutta, 100 miljoonan Joo. firmaa, jotka, jotka niin luovat semmoisen niin suomalaisen Mittelstandin, niin kuin Saksassa sanotaan, että on ne semmoiset keskikokoiset niin yksityisessä yksityis omistuksessa olevat vahvat yritykset, jotka on se koko Saksan talouden selkähän. Suomessahan se, semmoinen keskikokoisten yritysten, äh, sitä, sitä ei voi sanoa edes kirjaksi. Niitä on, niin kuin, niitä alle 500 niitä firmaa. Moi kaikki Futukästin kuuntelijat ja katsojat. Tässä on Isa Krautio. Tervetuloa Futukästiin. Öö, vieressä istuu Willem von der Palen. Mm, sä et et ole... vähän silleen, tsch, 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 ei, mut kertaa... sä et muut, vaihtaa vaatteen näiden jaksojen jälkeen, kun nää, me kuvataan Ai niin. aika paljon näitä jaksoja per saman, niin, niin tota, isä käyttää siis vaan samoja vaatteita. Niin, tota, mä, mä omistan kolme kolme paitaa <laughs> ei siis, mutta on vielä tämmöistä, niin kuin nää huomaa. Nämä ovat tämmöisiä niin normaaliväriset vaatteet. No, anyway, kyllä mä, tota, kyllä mä pärjään. Öö, tästä puheen ollen, meidän vierallakaan on ihan normaaliväriset vaatteet. No, hienot, ne on todella hienot vaatteet. Ja meidän vieras tällä kertaa on Ilko Kiivimäki, Makiviesen perustaja. Tervetuloa. Kiitoksia, kena olla täällä. Joo. Itse kyllä, todella tyylikkäällä tänään. Kiitos. Kiitos. Täytyy, olla va Täytyy vain tässä miettiä, että oliko tässä niinku joku han. Ei, ei ollut yhtään, <laughs> ei ollut yhtään. Vaikka mä aistin sen niin sillä, hetkinen. Niin, mä tiedän, että se, ei ole, se ei ole, jos, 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 jos niin antaa kohteleisuudesta niin toisen tyylistä, niin ei alta sille, että toinen ihminen, jolla ei ole normaalin väriset vaatteet tänään päällä. <laughs> <laughs> se on ole niin se paras tapa. Niin, totta. Jep. Mutta okei, ö, niin tyypillisesti alkuun, haluaisitko antaa semmoisen tota, lyhyen intron itsestäsi ja miksei myös Maki -vcstä? tota, ö, Mikä on joka Kivimäki ja Maki -vc? <m> -vc> Joo, Ilkka Kivimäki, miten se nyt oli, esitellään, että ikä on lähempänä 40 kuin 30. Kuulemassa jälkeen, kun on täyttänyt 50, niin se on hyvä. Um, tuotantalousinsinööri, tuotantotalousinsinööri, aikanaan, aikanaan, lähdin koneelle tekemään hissejä joskus vuonna nolla, mutta siitä, siitä tota sitten diplomityön jälkeen niin vuoden olin siellä ja sitten hyppäsin yrittäjäpuolelle ja, ja lähdettiin perustamaan sellaista yritystä kuin PC Superstore ja siitä saatiin viides vuodessa kasvatettua, kasvatettua sitten suurin ATK jälleenmyyjä myyjä, eli myytiin kuluttajille ja yrityksille ja todella mielenkiintoista toimintaa ja myytiin se sitten norjalaisille pois ennen, just ennen kuin Dotcom kupla puhkesi ja, ja tota, olin sitten siinä vaiheessa ajattelin, että mä lähden opiskelemaan ja, ja tota, teen väitöskirjan ja olinkin kaksi viikkoa sillä tiellä ja, ja tota, sitten perustettiin semmoinen firma kuin Vicom Communications, ruvettiin tekemään IP-puhelimia, eli silloin, silloin, vielä ihmeellistä juttua, että pystyy tietokoneella välittämään puhetta ja, No, se oli sitten taas mielenkiintoinen saaga, että just vielä siinä ennen kuin dotcom-kupla puhkesi 2000, niin saatiin firmalle rahoitus ja sen jälkeen menikin sitten niin todella huonosti pörssimarkkinassa monta vuotta heti 2000-luvun alussa ja meni niin kuin erityisesti tällä Telekom toimialalla meni niin kuin todella kehnosti ja siinä oli kyllä niin kuin todella vaikeita aikoja yrittäjänä ja, ja tota, aika monta, monta, kertaa tosi synkkä pilvi pään päällä, mutta joka vuosi kasvettiin ja kaikesta selvittiin ja sitten 2007 myytiin se, myytiin se firma Sapille ja tuli vähän eri, erilaista työtä, että olin sitten senior vice presidenttinä SAPilla, joka on taas sitten maailman suurin yritysohjelmistoyhtiö ja oli kyllä niin kuin todella erilaista se työ, jos on niin startup-yrityksen toimitusjohtajana sit. ja siitä hyppää sinne Iso, ison firman niin kuin just johtoryhmän alle, niin siinäkin paljon erilaisia asioita ja kolme vuotta siellä todella mielenkiintoista aikaa, mutta ei ollut oikeastaan minä. Niin sä selvisit kuitenkin kolme vuotta. Oliko siinä joku pakollinen login tai joku vastaava vai, vai sä katoit sen kortin kuitenkin niin kuin loppuun? No itse asiassa siihen ei ollut. Että siinä piti olla, mutta sitten tuli niinku, sieltä Sapin puolelta niin kiire klousaa se diili, että se vähän unohtui, että mulle ei tullut <laughs> mitään lokappia siihen. Että, tota, et olin ihan kyllä omasta halusta siellä, mutta sitten toisaalta taas jäin siinä kolmen vuoden kohdalla miettimään, että niinku, mitä mä haluaisin seuraavaksi tehdä täällä. Ja, ja se oli taas sitten semmoinen, että mä en oikein nähnyt, että mikä se seuraava steppi on. Ja yleensä semmoisessa tilanteessa kannattaa sitten hyppää pois. Ja tota, no itse asiassa oli sitten kolmas kerta, kun, kun tota, voi todeta, että on tuhannut uraani, Että ekan kerran lähdin silloin koneelta, just kun olisin päässyt nuorten johtaja Leijonien koulutusohjelmaan ja sitten toisen kerran se tietysti tuli tuho siinä, että kun just Superstarissa just oltiin, oltiin niin kuin saatu myytyä itsemme isommalle pörssiyritykselle ja olisi voinut tehdä vaikka mitä, niin siellä oli sitten kaksi tuntia töissä sen jälkeen, kun se kauppa klausaantui ja nyt sitten tietysti viimeisenä, että on niin kuin suurena johtajana suuressa saksalaisyrityksessä ja sitten sieltäkin piti lähteä pois, niin se nyt tietysti ehkä vielä, vielä niin kuin isästä ja äidistä erityisesti tuntui vähän omituiselta, että just kun oli päässyt oikein siitä, <laughs> Suosittelisitko tämmöistä niin oman uransa sarjatuomista? No toistaiseksi se on toiminut. Niin. Koska, niin. aina on löytynyt, niin löytynyt niin kuin mielenkiintoisempaa ja mielenkiintoisempaa. Että. Tosin tällä hetkellä, jos nyt katsoo sitten tietysti siitä 2009, niin silloin syntyi 2008 syntyi kaksostyttäret ja olin tietysti paljon, paljon kotona siinä ja ja sitten myöskin syntyi uudestaan suomalainen startup-ekosysteemi, että siinä oli sitten 2010-2014 käytännössä me suurimman ajasta olin sitten piesaamassa startup-saunaa ja slassia ja kaikkia näitä muita juttuja eteenpäin, että se oli tietysti tosi mielenkiintoista aikaa niin kuin Aalto ESN ympärillä ja, ja niin kuin tämän Aallon startup-ekosysteemin pystytyksessä, että et tietysti vaikka siitä ei saanut rahaa, niin melkein täyspäivätyö. Ja sitten tietysti 2014 niin hyppäsin sitten niin kuin pimeälle puolelle ja tulin, tulin sitten sijoittajaksi. Et sen jälkeen on tällä puolella ollut ja nyt sitten 2018 laitettiin Maki Ventures pystyyn ja nyt mä en kyllä tätä, tätä uraa mä nyt tuhoamassa. Tämä on kyllä lähimpänä eläkevirkaa, mitä mä oon, mä oon niin tiedä, tiedän. Tosiaan mä tiedän, että tuskin koskaan jää eläkkeelle, mutta että et tota, on niin vaan tosi hienoa tehdä, tehdä sitten niin ihan alkuvaiheen yritysten ja tosi fiksujen nuorten ihmisten kanssa, kanssa töitä. Et siitä, siitä saa joka päivä energiaa, joka päivä oppii uutta. Se on niin parasta, mitä töissä voi olla. Niin sä oot ollut kuitenkin jo, ehtinyt aika monessa firmassa olemaan ole mukana. Sä, tässä on kuitenkin, ei ole jotenkin kuvittele, että sä oot jo startup-ekosysteemin kaiken nähnyt, kaiken kokenut ja olet tehnyt tätä 30 vuotta, joten kun sä oot jotenkin ole kaikkialla, mutta mut sä ollut sijoittanut aika monessakin jo mielenkiintoisessa firmassa ennen kuin sä perustit tämän, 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 rahaston tuossa sitten pari vuotta sitten. Mitkä on ollut sun mielestä ylipäätään niin kuin, no ollut Voltissa esimerkiksi, mutta on, mitä, mitä muita tämmöisiä, mitä ihmiset ehkä ei tiedä, mitkä on, on kuitenkin sit ollut tosi mielenkiintoisia? Joo, no siinä on ehkä semmoisia, mistä vähemmän tietää, niin toi äh, Unkarissa oli sellainen firma kuin Aimotive, jossa oli myöskin, myöskin sitten mä ensimmäiset neljä vuotta siinäkin hallituksen puheenjohtajana ja siinä tota, tehtiin itseajavien autojen sitä niin ohjelmistoalustaa ja aivan hurjia tiedemiehiä ja aivan hurja toimiala ja, ja niin siellä se niin vanha automaailma ja sitten uudet, uudet startupit törmää, että todella, todella niin kuin, välillä todellakin omituisissa palavereissa sitten ollut, missä sitten on niin kuin, isoja auto, autovalmistajien ihmisiä ja sitten startup-yrittäjiä. Se, se, on kyllä siitä jäänyt paljon vauhtia ja vaaratilanteita mieleen, no niin kuin kyllä Voltistakin. Ja tota, sitten on myöskin tällaisia niin kuin ehkä, ehkä vähemmän tunnettuja niin kuin Umbra suomalainen, joka tekee tämmöistä 3 d grafiikka ohjelmistoa, jolla pystytään tavallaan vaikka kuinka isoja tiedostoja, vaikka tämmöinen niin kokonainen karttapalvelu voidaan kännykässä pyöritellä niin kuin hyvin tarkka resoluutiosta kuvaa ja muuta, niin aivan mielettömän makeita juttuja. Siitä sitä aina tietysti syttyy, että tavallaan on sitä niin tekniikka-innostumista siellä taustalla ja sitten niin kuin kun mietitään sitä, että miten – miten näitä uusia mahdollisuuksia voitaisiin niinku ratkaista tekniikalla tai, uusia, tai vanhoja toimialoja kokonaan niinku ravistella sitten uudella tavalla. Et siitähän tässä on kysymys. Just niin, ja, ja sitten toiminta on muuttunut nyt vähän jotenkin järjestelmällisemmäksi tai, tai, vielä isompaa mittakaavaan, eli te pari vuotta sitten lähditte reisaa ja, ja, saitte tämän makiveeseen perustettua yhdessä Pirkka kanssa. Ja tota, mikä sen filosofia on? Mikä sai sinut perustaa, sä olit enkelisijoittajana ennen sitä ja mikä sai hyppäämään semmoiseen jotenkin vielä sitten seuraavaan steppiin, jos miettii, että VC-sijoittaminen on sitten seuraava askel tavallaan. Joo, että oli olin siinä muualla myöskin venture fundis välissä töissä, mutta se, että oikeastaan siinä semmoinen niin ollaan sitä hyvin paljon niin – mietitty, että miten se kiteytetään yhteen, yhteen virkkeeseen, että mitä ollaan tekemässä ja, ja siinä oikeastaan niin kuin ensimmäisenä on, on niin kuin, en tiedä saadaanko sitä yhteen virkkeeseen, mutta eka on se, että on niin kuin, niin kuin deep tech ja brändit eli tämmöinen niin todella kovan luokan teknologia ja sitten brändi ja siinä se ideologia niin kuin siitä, että, että kun yritystä aloitetaan, niin siinä, että sulla on joku sellainen niin kuin kova ydin, jonka ympärille sitä, sitä, yritystä rakennetaan ja, ja tavallaan niin kuin pääs saadaan epäreilu niin epäreilua kilpailuetua silloin ykköspäivänä. Mutta sitten kuitenkin niin pitkässä juoksussa niin mikään teknologia yleensä ei ole sellainen uniikki tai se on aina mahdollista kiertää tai korvata ja, ja niin kuin silloin tullaan niin kuin aina siihen myöskin, että siinä yrityksessä pitää olla kyky tehdä vahvaa brändäystä tuoda niin kuin sinne asiakkaille just se, mitä ne asiakkaat haluaa, ja niin kuin tehdä se identifioitava tuote oli se sitten kuluttajapuolella tai yrityspuolella. Ja tietystihan se niin kuin tässä, että jos toi on niin kuin se sitä, niin kuin, mitä, mitä, me haetaan ja sitä ideologiaa, niin ainahan me haetaan niitä parhaita tekijöitä ja parhaita tiimejä, joista niin näkee sen, sen niin palon silmissä, että, että ne haluaa, haluaa, muuttaa tätä kyseistä toimialaa. Ja yksi sellainen, mistä meidät on, on myöskin tunnettu, mitä on niin paljon, paljon niin itse, myös miettinyt, että miten tehdään päätöksiä niin kuin Et tota, Paljon näkee sitä, että tehdään konsensusta tai että partnereiden kaikkien pitää sanoa joo. Ja mun mielestä siitä ei niin kuin näinä päivänä tule yhtään mitään. Et jos, niin kuin, jos sulla on niin kuin kaksi, kolme, neljä, 5 tyyppiä, joiden kaikkien pitää olla samaa mieltä asiasta, niin yleensähän ne, mistä kaikki on samaa mieltä, niin sitten sä oot jo aika niin kuin keskitien jutuissa. Ja jos ajatellaan niin kuin alkuvaiheen sijoittamista ja niin kuin oikeasti niitä, niitä hu, hulluimpien ideoiden ja hulluimpien tekijöiden löytämistä, jotka, jotka niin kuin oikeasti sitten tekee sen niin kuin muutoksen. Ei siellä mitään konsensusta haeta, siellä niin kuin painetaan ojan kautta raparoiskuen ohi. Ja silloin tavallaan sekin, että, että miten me ollaan lähdetty sitä niin kuin sijoittamista tekemään, on se, että, että meidän tiimissä niin jonkun pitää olla tulenpalavasti niin siitä, keisistä innostunut. Jonkun pitää olla tosi, niin kuin, sen pitää olla varma, että tästä tulee ihan sairaan iso ja hieno juttu. Ja sitten niin tietysti täytyy kaikkien muidenkin olla sitä mieltä, että tämä nyt ei ole niin kuin, laitan tai ihan pähkähullu tai kaikki valehtelee, että, niin kuin, että siellä on niin kuin, perusasiat kunnossa, mutta, mutta tavallaan, että jos siinä on niin kuin, hyvin laajat reunaehdot täytetään, niin sen jälkeen, jos joku on sitä mieltä, että tämä on pakko tehdä, niin. Just niin. Se on ihan aika hyvä lähestymistapa ylipäätään. Tai niin kuin myös niin virkistävä, että oikeasti että paras idea voittaa. Että ei yritä niin kuin etsiä mitään sellaista niin teennäistä sapainoa. Se Joo, ja sitten se, että, et tietysti niin ollaan yritetty vähän, vähän hakea, vielä, vielä on niin tekemistä, mutta diversiteettiä siihen tiimiin, koska kaikkihan sitä parempia juttuja tulee, mitä enemmän on erilaisia katsantokantoja ja, ja niin erilaiset ihmiset tekemässä sitä. Ja, ja niin musta tuntuu, että sieltä alkaa vähitellen sitä tulemaan. Te, mikä on teidän tota, alueellinen fokus? Teillä on kuitenkin vähän isompi rahasto, useampi 10 miljoonaa ja kerättynä ja vissiin ol, olitte jossain vaiheessa vielä keräämässä lisääkin. Mutta... Joo, no, voin paljastaa sen salaisuuden, että ollaan keräämässä. Että. Okay. Näin tässä meidän, You're meidän sure kesken. <laughs> <Yep>. ja, <laughs> ja tota, meillä on siis 80 miljoonaa on, on tota, meidän rahaston koko ja, ja tota, yleensähän on, tai aika monissa rahastoissa on niin kuin, hyvin tarkkoja sijoitusfokuksia. Mutta me ollaan, se, mitä me ollaan luvattu meidän asio, niin kuin niille henkilöille, jotka on sijoittanut meihin, että me sijoitetaan ihan alkuvaiheen yrityksiin ja sijoitetaan meidän niin kuin standardituote on sellainen, että me sijoitetaan 200 000 eurosta 2 miljoonaan. Tosin voidaan tehdä myös vähän isompikin sijoituksiin. Mutta sitten me ollaan myöskin erikseen luvattu, että meillä ei ole mitään toimialafokusta että me voidaan sijoittaa ihan mihin tahansa toimialaan, mikä nyt on taas yleisesti hyväksyttävä ja laillinen. Ja sitten myöskin se, että me ollaan erikseen luvattu, että meillä ei ole geografista rajoitusta. Että okei, sitten on tietysti YK on blacklista anti-money laundering, että ei rahanpesu tehdä, että muistaakseni pohjois korea ja ja mitäköhän siellä oli, ja jotkut muut taitaa olla sillä listalla, mutta et, ne nyt ehkä muutenkin alkaa olla vähän eksentrisiä mutta se, että käytännössähän sitten kuitenkin, niin mehän ei lähdetä tekemään mitään sellaista, mistä me ei olla ihan varmoja, että me tiedetään, että mistä tässä on kysymys. Eli siis silleen, että mehän ollaan kuitenkin tehty niin kuin, äh, kolme meidän sijoituksista Suomeen. Sitten meillä on sen lisäksi Norjassa, Ruotsissa, Tanskassa, äh, Islannissa ja Jenkeissä sijoituksia, nyt itse asiassa yksi Ranskassakin. Mutta sille että ollaan itse asiassa hyvin pohjoismainen ja hyvin suomalainen ja kuriositeettina muuten mainittakoon, että, että me ollaan Tampereen johtava vc sijoittaja Me ollaan jostain syystä tehty monta keissiä Tampereen. Pivataan, Pesteri. Onko siellä, onko siellä, eniten tämmöisiä hulluja neroja Suomessa? No en tiedä, onko siellä eniten hulluja neroja, mutta kyllä siellä monta on. Niin. <laughs> miten te tuommoisessa, jos teillä on noin laaja kuitenkin se alueellinen fokus, niin, niin äh, miten se niin kun scouttaa menee ja se deal flow, miten... Te ette voi katsoa noin montaa markkinaa, tai sitten teette paljon duunia, mutta, mutta tavallaan miten, niin, Miten, mikä se prosessi on, että tulee näitä keissejä? Paljon tehdään tietysti töitäkin, mutta se oikeastaan sehän tulee sitä kautta, että, että tässä niin kuin Suomessa ja lähialueella pystytään, pyritään niin kuin aktiivisesti katsomaan niin mahdollisimman paljon ja katsotaan, saadaan todella hyvin niin kuin selkeästi ihmiset tuntee meidät Suomessakin, että saadaan paljon keissejä täältä näin. Ja, ja niin kuin tulee todella paljon kamaa sisälle Suomesta, Ruotsista, Estistä. Mutta oikeastaan sen ulkopuolelta sitten, niin ehkä enemmänkin on niin, että me etitään tietyn ja katsotaan niin tietyn tyyppisiä keissejä. Jos tämmöinen osuu, niin ne katsotaan. Ja sitten meillä on, on niin tosi hienoa, että on, on iso verkosto. Meillä on paljon niin meidän sijoittajilta, tulee paljon liidejä. Paljon ja sitten sit meidän ää, muuten verkostoista, että meille tulee paljon maailmalta, että hei, että me, te tiedätte näistä graffajutuista tai tekoälyjutuista jotain, että hei tämmöistä kannattaa katsoa. Ja että, et saadaan niinku semmoisia kuumia vinkkejä, niin niiden perään sitten tietysti aina katsotaan. Mutta on niinku täysin päivä selvää, että ei, ei pystytä lähteä niinku koko Pohjois-Eurooppaa kattamaan, kattamaan seitsemän hengen tiimillä. Mä lupalla tuon hulluihin, hullu neurokyssäri. Kuinka paljon tämmöisiä löytyy? Tai että mikä sun niinku fiilis on? Sä oot kasvanut tämän tota ES-skenen parissa ja niinku sen alkuajoista lähtien. Niinku tässä vähän avasit jo. Mutta oot nähnyt tätä niinku Suomen startup-skeneen nousevan. Niin onko se, onko se niinku puhkeamassa kukkaan? Mä muistan ainakin, että siitä on paljon puhuttu, että, että paljon puhutaan siitä, mutta milloin se niinku puhkee kukkaan? Ja onhan se nyt niinku viime vuosina nähnyt jo paljon, paljon, paljon niinku nyt tulosta. Men, nyt mennään jo kyllä. Nyt mennään, me, jo. Mennään jo ja, ja koko ajan tulee parempaa. Että nyt niin. Niin kuin, sehän varmaan sitten tulee myöskin sitä, että on niin kuin eri, eri alueet. että jos nyt mietitään niin kuin vaikka pelipuolta, niin sehän on jo niin kuin nähty, Kyllä. että siellä, siellä tulee niin kuin sarjassa onnistumisia. Että tämä on nyt ihan selkeä, selkeä juttu, että, että sillä puolella tulee varmasti vielä lisää ja se on niin kuin tosi loistavaa. Ja tänne alkaa kehittyä sellainen niin ekosysteemi ja kriittinen massa ihmisiä, että meillä on niin kuin ihan loistavia tekijöitä eri puolilla. Ja sitten sitä samaa asiaa alkaa näkemään nyt. Niin kuin muillakin puolilla. Et, et, tota, toivoisin, että tähän niinku, tavallaan tämmöiseen niinku, deep techin niinku, kovan teknologia-alueelle, ehkä enemmänkin B2B-yrityskeissien niinku, ympärille, niin sinne saataisiin vielä, vielä niinku, lisää voimaa ja isompaa semmoista ekosysteemiä aikaiseksi. Et kyllä se, sekin sieltä alkaa muotoutua, mutta et, et nämä ottaa aina aikaa. Et se, mm. Ne ei niinku, kymmenen, kymmenen vuotta on jo hyvä aika, mutta sen verran ne aina, aina niinku, ottaa kaikki tällaista hommaa. Kyllä. Se on siistiä nähdä, koska siis mm, liikun erilaisissa piireissä on semmoisia ihmisiä, jotka katsoo alas tämmöistä niin pöhinäkulttuuria. Onko se nyt vaan semmoista pöhinää? Nyt, jossain vaiheessa sit, kun ei enää voi sanoa sitä vastaan, kun se on todistettu ja nyt, nyt se on menossa siihen suuntaan. Kyllä se, kyllä se on ja sitten jos katsoo näitä niin kuin onnistumisia ja niitä, niitä niin kuin, sitä varallisuusmassaa, mitä tässäkin on niin kuin luotu tällä kentällä, mm. niin ei täällä nyt enää... Suomesta alkaa loppuun ne, ne niin kuin vara, vielä varakkaammat aika nopeasti kesken, että tässä on niin kuin luotu ihan hirveästi niin kuin arvoa jo yhteiskuntaa sitä kautta. Te katsotte, sanoitte, että te voitte sijoittaa mihin, mihin toimialaan tahansa, mutta mitkä, mitkä on niin kuin seuraavan, no VC-rahaston VC sellainen ajallinen niin kuin fokus voi olla vaikka 5-10 vuotta, niin mitä te katsotte nytten sillä aikavälillä, että mitkä on semmoiset niin nousevat teknologiat, josta te olette erityisen innostuneita nyt tulevaisuudessa? Tää no tämähän on tietysti taas suuri salaisuus, mutta taas, taas <coughs> tässä piirissä, niin nyt. Tota, eikä ne ole sinänsä, sinänsä aika selkeitä. Tietysti mehän yritetään aina, aina jos ajattelee venture-puolta, niin siis se pitäisi olla aina vähän edellä sitä, sitä niin sykliä. Et, et silloin kun, kun asia vasta on niin tulossa, tulossa, niin tai, tai, toisin, toisinpäin sanottuna just se, että, että, jos se on niin suuren yleisön tiedossa jo, niin yleensä ollaan vähän myöhässä. Mutta mun mielestä ihan niin selkeät, selkeät asia on, on niin kuin, ää, mun mielestä nousussa niin kuin, uudet materiaalit on niin semmoinen juttu, että siellä on niin kuin, nyt, nyt on niinkun ollaan taas, että okei paljon on ollut softa hommaa, on mobiiliä niin mobiiliäpit on nähty, no peliteollisuus jyllää siellä, mutta silleen myöskin täältä niin kuin, kovan tekin puolelta niin alkaa tulemaan selkeästi näitä, näitä juttuja. Eli, eli on uutta, uudet materiaalit on sellaista asiaa. No sitten niin jos tekoälyn soveltaminen se on, niin kuin, oli tosi kuumaa, niin kuin, puhuttiin paljon puolitoista kaksi vuotta sitten, no, nyt sitä alkaa olemaan niin kuin, joka puolella. Mutta se mitä mä näen, että missä voisi olla niin kuin, todella semmoinen, niin kuin, mikä voi niin kuin, mullistaa aivan täysin kaiken, niin on niin tämä kvantti, tietokoneet ja kvanttiteknologia. Et, et kaikki, tai se on niinku helppo, helppo, ajatella niin päin, että jos, jos oikeasti on niin, että kymmenen vuoden sisään meillä on järjestelmiä, joilla pystytään saamaan triljoonakertainen laskentateho, vaikka verrattuna nykyisiin suurimpiin koneisiin, niin jos sä nyt oot sitten niin kuin jossain finanssitoimialalla ja toisella on triljoona enemmän laskentateho, niin saattaahan se olla, että silloin niin se pystyy tekemään parempia päätöksiä. Sama tulee sitten jossain niin lääkesuunnittelussa tai tietoturvajärjestelmissä tai jossain muussa, niin sehän on, ne monet niistä on täysin niin laskentatehosta riippuvaisia. Ja, ja siellä mä uskon, että tulee, tulee niin todella paljon. Ja se on niin alue, joka on niin tosi kuuma tällä hetkellä jo, mutta se, että se, se tulee niin ihan räjähtää siinä vaiheessa, kun saadaan – ensimmäiset kaupalliset jutut tulos. Niin, Antti Vasara mainitsi, mainitsi samasta asiasta ja jotenkin aukaa, kannattaa kuunnella se jakso myös, jos haluaa vielä sen tavallaan selityksen siitä, että miksi, miten ne koneet toimii ja missä niitä kehitetään, mutta mut nimenomaan tämä, että onko tuntuu, että et tämä voisi olla ehkä tai me kysyttiin, nimenomaan Antti Vasara oli sitä mieltä, että tämä on nimenomaan se seuraava mullistus, joka taas koska se on, se on teknologinen mullistus, niin sitten se, mihin se johtaa niin, niin se ei ole mikään yksittäinen applikaatio tai yksittäinen pieni parannus, kun, kun se on niin monta kertaluokkaa kerralla mennä eteenpäin, niin me ei pystytä oikein kuvittelemaan, edes, että mihin kaikkeen, tai se on tosi vaikea tässä hetkessä vielä edes kuvitella, mihin kaikkeen se voisi olla hyödyksi se teknologia. Kyllä, ja sitten tulee vielä uusia toimialoja, mitä me ei koskaan edes ymmärretty, että tarvitaan, hmm. niitä yhtäkkiä löytyy sitten, tai tulee kokonaan uusia alueita, Jonkunnäköiseksi skaalaksi voisi alkaa kuvittelemaan kaiken sen, minkä, mikä tämä ympäröivä todellisuus, tai mi, niinku edes, edes se laskentateho, mikä meillä on nyt, hmm. niin minkä kaiken se on mahdollistanut tässä hmm. meidän ympäristössä. Se on loputon lista kaikkea. Hmm. Niin sitten, jos puhutaan niinku triljoon, mikä, mikä se naurettava numero nyt olikaan, semmoinen ihan järjetön, joku epätodellinen numero, parempi laskentateho, niin kuinka loputtomampi se lista on. Niin kun se ei, se jos sata vuotta. 5-10 niin. niin. vuotta voi nimenomaan aika se, realistisesti. Se on, se on niinku mahdollinen. Ja siis se, se mä niin en tiedä, te varmaan keskustelitte tästä jo, jo pidempään Antinkaan, mutta se, että, että kun se niin kuin ideologisesti se asia, että se koneen laskentateho kasvaa toiseen potenssiin, kun nykyiset koneethan on lineaarisia ja siinä kun alkaa nelilaskimeen näpyttelee niitä kakkosen potensseja, niin sitten kun saat siellä kaksi potenssiin 70 ja kaksi potenssia 100, niin sieltä tulee niin kuin, aika hirveät numeroita. Ja, ja se on niin kuin se, että se laskentatehon tuplaaminen on sitten siellä loppupäässä, niin kun lisäät vain yhden, yhden lisäkubitin siihen järjestelmään, niin se on niinku hämmästyttävää, mitä siellä tapahtuu. Niin tämä tuntuu, että tämä on aina se, se niinku, toisaalta puhutaan aika paljonkin siitä, että maailma kehittyy nyt omemmin kuin koskaan, mutta sitten se ei tule ikinä kehittyä näin hitaasti enää ikinä ja näin poispäin, että tämä niin on eksponentiaalista ja se on tosi vaikea hahmottaa, jos joku vaan sanoo sen sulle, tolle, että joo me ymmärretään, että, että minkälaisia esimerkiksi puhelimia meillä oli vuonna 2000 ja minkälaisia puhelimia meillä on nyt. Mutta me ei ymmärrä sitä, että minkälaisia puhelimia me ei voi olla kymmenen vuoden päästä. Ja se on kuitenkin tosi vaikea. Ja sitten samaan aikaan niin me valitetaan, ja ihan syystäkin ollaan nyt tosi huolissaan tietysti isoista ongelmista, mitä meillä on, muun muassa ilmastonmuutos ja muita vastaavia. Mutta me jotenkin siinä samassa, tai siinä jää myös huomio, tämä, että teknologia kehittyy. Eli tavallaan just se, että... Ei, ei ole tarkoitus olla mikään teknoevangelisti, mutta jotenkin kuitenkin se, että sitä ei voi olettaa, että me ratkaistaan esimerkiksi ilmastonmuutoksen kaltaista ongelmaa meidän nykyteknologioilla ja nykytyökaluilla, kun emme olla myöskään ratkaistu niitä, niitä asioita, jotka oli esimerkiksi vuonna 2000 ongelmia, niin sen ajan teknologialla, vaan nyt tämän päivän teknologialla. Kyllä, ja toi on, on sitten se toinen puoli, missä, missä niinku mun mielestä näkee, että on niinku tosi paljon ja Suomella olisi niinku ihan loistavat pelipaikat just tässä niinku kestävän kehityksen puolella. Ja, ja siellä, jos katsotaan, mitä kaikkea siellä olisi mahdollista tehdä, että et sehän on ihan, ihan älyttömän iso alue kanssa. Ja siinäkin niin, niinkin yksinkertainen asia kuin puu, niin sehän voisi olla ihan avainasemassa tässä niinku koko kestävän kehityksen ja ilmastonmuutoksen kestämisen kohdalla. Tota, jos ajatellaan vaikka puuvillan, puuvillan korvaamista puukuiduilla kaikissa vaatteissa. Siinä on ihan hirveä mahdollisuus ja olisi ympäristön kannalta ihan älyttömän hieno juttu. Ja sitten taas toisinpäin, että jos siinä sivussa Suomessa tiedetään, että meillä on talouden tasolla jonkinlaisia ongelmia, että on kestävyysvajetta ja budjetit on ollut miinuksella ynnä muuta, koko 2000-luvun Suomen puujaalustusteollisuuden jalastusarvo on laskenut. Eli ollaan tehty paljon sellua ja jonkun verran paperia ja ei olla saatu sieltä sitä jalostusarvoa niistä tuotteista. Se, että esimerkiksi jos siitä pystyttäisiin samassa puukuidusta tekemään villaa korvaavaa lankaa, niin oltaisiin ehkä 30-kertaisessa jalostusarvossa versus se sellu. Ja sitten kun sen kertoo niillä tonneilla, mitä, mitä Suomessakin tuotetaan sellua, niin saattaisi olla, että talous olisi yhtäkkiä tasapainossa. Siis se, että mun mielestä se koko ydin, ydin tähän niin kuin meidän, meidän niin kuin pärjäämiseen on siinä, että, että niin ollaan fiksuja ja keksitään semmoisia uusia tuotteita, joissa on niin kuin oikeasti jalostusarvoa ja lisäarvoa, josta asiakkaat on valmiit maksaa. Ja mun mielestä tässä nyt tällä hetkellä asiakkaat on niin kuin Mun mielestä tai koko ilmastonmuutossa muut, niin se lähtee erityisesti kuluttajista. Se lähtee siitä, että yksityiset ihmiset haluaa sen muutoksen. Ja toisaalta taas yksittäisen ihmisen on se paras ja helpoin tapa on se, että se äänestää niin lomilla rahoillaan. Että mikä on se kaikkein niin kuin ympäristöystävällisen ja, ja kestävin valinta. Ja siinä vaiheessa niin siellä on myös kaupallisesti mahdollisuus, mahdollisuus niillä firmoilla, jotka osaa sen tehdä. Kyllä. Mä haluaisin puhua noista vielä vähän enemmän. Miten ne liittyy sun, tai mitä, mitä sä oot sun duunin kautta päässyt niiden kanssa tekemisiin? Et ainakin musta Antti puhuu siitä, että Aalto on, ollaan hankkimassa tämmöinen, mutta oot sä missään kos, ollut missä tai no, sä nostit sen esille, niin oot sä ollut missään kosketuksissa? Me ollaan sijoitettu, sijoitettu tähän IQM, mikä on suomalainen, okay. mikä on Aallosta peräisin oleva. Oleva siitä täytyy, itse asiassa voi kertoa hauskan tarinan. Joo. Siinä oli joku, siitä on puolitoista vuotta sitten aikaa, viime vuonna just ennen Vappua, niin 2019 just ennen, ennen Vappua, niin, niin tota, mentiin ensimmäisen kerran tapaamaan Möttösen Mikkoa ja, ja niin kuin kavereita sitten siinä, ja, ja ne veti sen niin kuin pitsin sitten, että minkä takia tämä heidän, heidän uusi, uudenlainen tapa tehdä näin ja muuta, että miksi tämä on niin parempia. Mä että tämä on päiväinen vappu, me ollaan niinku aallossa. Tämä on ihan varma, että tämä on joku vappu, vappupila. Niinku, höynäytetään sijoittajaa, että missä täällä on kamerat. Niinku, nämä on niinku niin ufoja nämä jutut, mitä nämä kaverit kertoo, että tämä ei voi pitää paikkansa. Mutta kyllä se vapiti. Ja nyt niillä on ensimmäiset vehkeet jo pystyssä siellä vuotta myöhemmin. Mutta on kyllä täytyy sanoa, että se, se kvanttimaailma niin se on kyllä todella erilaista kuin tämä meidän normaali päivän lineaarinen taapertaminen. Niin, se oli Antti Vasara, se on todella loogista, mutta se on vain todella loogista, jos sä osaat fysiikkaa aika hyvin. Että niin kuin joka ei ymmärrä ihan hirveästi fysiikasta, niin se ei oikein ole hirveän loogista se, miten se kone oikeasti toimii. Juuri näin, ja siinähän on vielä niin isossa mittakaavassa, niin okei okay, se, että Google, Google silloin 2019 syksyllä kert, niin kuin näytti sen, että he ja kertoi, että he saivat tämän supremacy, eli, eli pysty näyttämään systeemi, joka laskee, syste, data, laskee niin kuin ongelman, jota on hyvin vaikea, jolle ei mahdata laskea nyky, nykyisillä tietokoneilla. Niin, tota, siinäkin on niin kuin paljon kysymysmerkkejä, että oliko se nyt ihan oikeassa sitten näin, mutta mä uskon, että se oli kuitenkin tämmöinen niin kuin Wrightin well, ensimmäinen lento, että okei, lennettiin niin kuin sata metriä, eihän sillä niin kuin mitään tee, mutta se todisti, että näin pystyy tekemään. Ja, ja se, että, että se laskutehtävä, minkä he laski kahdessa sadassa sekunnissa, niin että onko se sitten tuhat vuotta vai kymmenen tuhat vuotta, mihin siihen olisi mennyt normaalilla tietokoneella, niin en tiedä, mitä merkitystä sillä on. Että se vaan todisti, että tuo järjestelmä pysyy pystyssä. Niin, se oli joku yksittäinen, nimenomaan joku yksittäinen laskutoimitus. Hyvin spesifi. spesifi. Mutta kuitenkin tavallaan todisti, että tuo ei ainakaan teoreettinen asia enää. vaan. Kyllä, jotain on tehty käytännössä. Nimenomaan. Ja se on... Se on ainakin, olen huomannut aikaisemmin, että tuolta on sitten kuitenkin yllättävän lyhyt matka siihen, että tuota pystyy monistaa tai ainakin toivotaan, että se on näin. Kyllä. Niin muistatteko te, miltä vuodelta tämä oli öö, verrattuna nyt tähän päivään? Niin se oli viime vuoden. Se oli viime vuoden. Viime vuodet, joo, joo. Kyllä, niin. Et siitä on kymmenen kuukautta aikaa. No niin. Ja on kuitenkin, niin kuin, nehän on varastanut kaikki maailman parhaat tänään niin koko ajan palkkaa, todella kovia niin kuin tekoälyn tohtoreita ja muuta, että ne on aika kova, kova se se tota, pull ollut jo monta vuotta, että siitä on no. valitettu, mä tiedän ainakin Pohjoismaissa, että ne, ne vie kaikki parhaat, parhaat tyypit, ei sekään varmaan ihan pidä paikkaansa, mutta totta kai niillä on paljon resursseja ja, ja tosi kova tiimi siellä. Että. Siellä on paljon resursseja, että se, se niin kuin tietysti on niin kuin, sitten tulee ehkä siihen, tietysti on arvovalintoja myöskin sitten, että haluuko kaikki olla töissä Googlella tai Applella tai Facebookilla, mutta, mutta tosiaan niin kyllähän siellä on palkat on todella kohdallaan ja sitten yleensä ne Vehkeet, millä pystyy tekemään, niin on sitten kaikkea on, että ei ole rahasta kiinni. Mutta täytyy sanoa, että kyllä tässä on niin kuin, tuon suomalaisen IQM-puolustukseksi, täytyy sanoa, että ne kaverit on pystynyt palkkaan ihan käsittämättömän kovia tyyppejä ympäri maailmaa. Ja, ja viimeisenä oli, oli semmoinen kaveri, joka Enrique Solano, joka otti heidän tämän niin softapuolen yli. Ja tota, kaveri, joka oli Shanghain yliopistossa... Tota, vastas puolesta. ja, ja sillä oli mahdollisuus mennä ihan mihin tahansa töihin, mutta valitsi IQM. Se on hienoa kyllä, joo. Ja toi on niin kuin, ehkä, jos palaa siihen, mitä sanoit, että Suomella on oikeasti mahdollisuus nyt, niin, niin se, on, se on ehkä sellainen asia, mikä on aika hyvä pitää mielessä ja sitä on tullut nyt aika paljon näissä keskusteluissa, että et ihmiset ovat kuitenkin aika positiivisia Suomen tulevaisuuden suhteen totta kai mikään ei ole automaatio, vaan se nimenomaan tarkoittaa, että me tehdään niitä valintoja ja tuetaan innovaatioita ja, ja niin kuin sijoitetaan näihin firmoihin ja, ja tehdään semmoinen ympäristö, missä on hyvä yrittää, mutta mut jotenkin sekin on, on just vaan ajatusleikkinä aika jännä, että vaikka Nokia, Nokia arvosta suli pois ja meillä on semmoinen kansallinen trauma jotenkin vieläkin ehkä ollut siitä ja sitten meillä on tullut pelifirmoja tilalle, mutta ne ei kuitenkaan niin markkina-arvolta ole samaa kokoa, niin meillä on kuitenkin niin kuin tämmöinen mahdollisuus. Kyllä ne melkein on. Niin, ne alkaa olemaan. Ja se on se on... olla. Niin. No se on Se on totta, että ne on nyt viime vuosien aikana kuitenkin kasvanut äh, samaan mittakaavaa melkein. Äh, mutta kuitenkin se, että meillä on niin kuin mahdollisuus luoda useampiakin uusia Nokioita tästä maasta ja, ja niin kuin koko... tämän saman koko luokan firmoja, jotka tuo aika paljon vaurautta Suomeen. Ja, ja se on jotenkin aika virkistävää kuitenkin, että aika paljon lukee nimenomaan vaan sitä valitusta siitä, että me, niin kuin tämä ja tämä ja meillä on vajetta ja muuta vastaavaa. Mutta... Mutta se on jotenkin jännä nähdä, että ihan sama tavalla kuin joku iso ongelma on ratkaistavissa jollain uudella teknologialla, niin myös tämmöiset ongelmat kansallisella tasolla on ratkaistavissa sillä, että me, me innovoidaan. Ja, ja niin kuin sä, niin sä mainitsit metsäteollisuuden, mutta mut on myös mainittu pienreaktorit ja, ja onko antitietokoneet ja kaikkea muuta vastaavaa, missä Suomella on aika kovat ja mahdollisuudet. ihan loputon loput niinku jono niitä niinku potentiaalisia alueita, että se, se ei niin niitä mahdollisuuksia on ihan hirveästi. Ja mun mielestä nyt, jos katsotaan tämä makrotaloustilannetta, joka nyt ei todellakaan ole kovin hävi tällä hetkellä, niin mun mielestä se yrittäjyyden ja yrittäjämäisen toiminnan tukeminen, niin se on tärkeämpää kuin koskaan. Ja tavallaan sen, sen niin yrittäjähenkisyyden promoominen, että sitä nyt vielä, vielä toivoisi vielä enemmän sit myöskin, myöskin siltä osin, että, tavallaan tunnustetaan se juttu, että ihan oikeasti tässä kyllä ollaan niinku sen uuden yrittämisen varassa. Ja itse itse niinku näkisin sen, että, okei, että, että Nokia, Nokia on niinku todella, todella suuri ja menestynyt, menestynyt firma. Ähm, mieluummin kuin yksi uusi Nokia, niin mä näkisin 100 niinku uutta 100 miljoonan Joo. firmaa, jotka, jotka niinku luo semmoista niinku, Suomalaisen mittelstandin, niin kuin Saksassa sanotaan, että on ne semmoiset keskikokoiset niin yksityisessä yksityis omistuksessa olevat vahvat yritykset, jotka on se koko Saksan talouden selkäranka. Suomessahan se semmoinen keskikokoisten yritysten, sitä, sitä ei voi sanoa edes kirjaksi. Niitä on niin kuin, niitä alle 500 niitä firmaa. Että ne periaatteessa voi kutsua tähän toimistolle ja kaikille toimitusjohtajille sanoa kädestä päivää ja kysyä, että kun menee. Ja se on niin kuin koko Suomi. Et se on niin kuin itse asiassa se mihinkään, mä en tiedä, onko se kuin kasvuryhmä tuttu, mikä, mikä perustettiin just näille niin kuin keskikokoisille suomalaisille yrityksille siinä, että et saadaan niin semmoinen yhteenliittymä niille, niille niin kuin tosi kova tason firmoille, jotka haluaa kasvaa ja jotka haluaa mennä eteenpäin. Et se, et jos tämän niin kuin yritystoiminnan haastehan on niin kuin yleensä se, että jos sä niin kuin haluaisit ottaa sille että jos sulle tulee semmoinen fiilis, että tämä on nyt ihan ok, mitä meillä on, että tota, et on niinku omakotitalo ja kesämökki ja ja kaikki on niinku ok. Ja nyt pidetään tämä firma semmoisena kuin se nyt on, niin se ei niinku onnistu. Että sun pitää koko ajan mennä eteenpäin ja niinku kehittyä ja uudistua, jotta pysytään edes siinä, missä ollaan, koska kilpailu on tietysti kova, kovaa maailmalla ja, ja – niinku Kokaan ajan pitää kehittää ja, ja, mennä eteenpäin. Ja sen takia niin sitten taas toisinpäin mun mielestä, että, et jos kerran näin on, että koko ajan pitää kehittyä ja mennä eteenpäin, niin miksi ota sitten pikkasen enemmän riskiä ja oikeasti yritä olla sitten niinku Euroopan paras tai maailman paras. Niin, kyllä. Tämä on hyvä pointti, mikä, mitä ei aina kuule, kun tästä on tullut tämmöinen mantra, tämä uusi Nokia-juttu, et, et se on hyvä, että puhutaan myös siitä, että niin sehän on semmoinen, tai isä tykkää sanoa sitä koko ajan, että ei me tarvita, ei me tarvita niin yhtä uutta yhtä, joka sitten taas voi mm. tipata, koska sitten me ollaan samassa tilanteessa uudestaan. Mm. Nimenomaan, ja sen todennäköisyys on kuitenkin silleen myös, vaikka se on olemassa, niin, niin, se ei ratkaise yksi firma kuitenkaan ratkaise mitään. Et, et se on, ja siihen on niin kaikki tämä ekosysteemi, ja se pitää olla luotu tähtää, ja myös se, että se olisi jatkuvaa, että se ei ole semmoinen, viiden tai kymmenen vuoden ajanjaksoja ja sitten ei tule mitään taas kymmenen vuoteen, vaan että niitä tulisi joka vuosi tulisi niitä uusia juttuja, jotka nimeä sit nime sitten täytyy muistaa, että se Nokiankin tarina on kohtuullisen pitkä, että kumi, kumi saa televisio- ja vessapapereihin. se... Niin ja se, se ajanjakso on aika lyhyt. Siihen pit, koko pituuteen nähden, niin se on aika lyhyt, että se kaikki muu otti vähän pidempään. Näin on. Yksi asia, mistä me vähän paloteltiin tässä ennen jaksoa, oli, on nyt harvemmin puhutaan mitään uutisia tässä podcastissa, mutta nyt on ollut, ollut sen verran uh, iso keskustelu TikTokin ja, ja niin kuin, uh, TikTokin ympärillä ja, ja ylipäänsä tota, koko vuonna nyt niin on mennyt vähän, vähän silleen, että jenkit on ollut, ollut tota ja aika vainoharhaisia, varmaan syystä tai sitten syyttä, ei mennyt siihen, mutta tuota, etenkin Kiinaa kohti ja on Huaweiin kanssa ollut, ollut paljon vääntöä, nyt ollut sitten ByteDancein kanssa, joka omistaa TikTokin ja, ja tuota, myös nyt vies, tällä viikolla tuli vielä WeChat vedettiin mukaan tähän ja, ja tuota, ollut tämmöinen isompi ja siis nimenomaan hallinnolliselta, ei niin kuluttajapuolelta, vaan, vaan niin Trumpin hallinto on alkanut kategorisesti uhkaamaan ja kieltämään näitä kiinalaisia firmoja, ja, ja on, on nyt, se johti nyt siihen niin kuin esimerkiksi TikTokin osalta, että, että tuota, Microsoft neuvottelee mun käsittääkseni sitten TikTokin ostamisesta, mutta siinä pitäisi maksaa 30 prosenttia valtiolle siitä kaupasta. Ja tässä on niin monta jotenkin semmoista, hmm. tämä la, lause on jotenkin niin älytön, jos, niin kuin jos se nyt kelaa takaisin, että, että mä en tiedä mistä lähtee ja sitten miettii, että tässä on vielä jenkit ja sitten pitäisi maksaa valtiolle ja, ja muutenkin sulla on maailman vapain maa, mikä on täyttä ja Siinä on niin mitään päätä eikä häntää, siis se on ihan, ihan niinku pähkähullu. Ihan pähkähullu tilanne, että varsinkin just tämä, että pitää valtiolle antaa vielä siivut sitten, niin sehän on, niinku, sehän on niinku ihan kommunistista touhua. Että et eihän tuossa ei ole tavallaan mitään järkeä ja, ja niinku tämä on niinku tosi vaikeaa mun mielestä tällä niin kuin koko teknoyhteisöllä, että et tässä lähdetään niin kuin tekemään politiikkaa niin kuin tämän, näiden niin kuin systeemien kautta. Et sehän on sinänsä fakta, että varmasti tietoa kerätään, niin kuin, onko se TikTok tai WeChat tai Facebookin messengeri tai, tai ihan mikä tahansa siis, että mistä tahansa maasta se tuleekaan. On se, tai sitten V-kontakte Venäjältä tai tai vastaavat mitkä äpit mistä maasta tahansa, niin siis uskoisin, että ne kaikki vuotaa. Ne on niin kuin fakta, että jos niin kuin lähdetään siitä. Mutta sitten just se, että siitä aletaan tekemään politiikkaa, niin, niin on niin kuin kyllä tosi vaikeaa. Siis nämä niin kuin asioina vielä erittäin vaikeita, että miten, niin kuin, miten niitä pitäisi käsitellä. Et mun mielestä tämä, niin kuin, että jos ajatellaan niin kuin sitä kuluttajansuojaa ja muuta, niin siis tämä niin kuin eurooppalainen GDPR ja muuta, niin se, se niin GDPR-ideologia on niin kuin erittäin hyvä. Sitä on vaan ihan älyttömän vaikea saada käytännössä toimimaan. Ja silleen, ettei niin kuin isot, isot firmat niin kuin keräisi kaikkea sitä sun tietoa, tai sitten niin kuin valtiolliset toimijat toisella puolella kerää sitä tietoa sitten Kiinassa. Mutta tavallaan nyt mun mielestä tämä niin kuin TikTok ja WeChat-touhu, ja, niin kuin WeChat touhu, niin, ja jos lukee itse asiassa laajasti sen, sen tota, Valkoisen talon tiedotteen, niin siellähän niin kuin suoraan sanottiin Tencent, niin kuin mikä on WeChatin omistaa Ja sitten taas, jos, jos ajatellaan sitä, niin Tencent omistaa pelipuolella Riot Gamesin, omistaa, opi, omistaa Supercellin, ää, omistaa, jos en väärin muista, niin monta prosenttia Teslasta, omistaa muistaakseni Universal, tuosta tota, mediayhtiöstä ison siivun. Et jos me niin kuin lähdetään purkamaan näitä, niin siis siitä tulee ihan järjetön soppa. Et tota, mä en, mä en niin kuin oikeasti ymmärrä, että mihin suuntaan tässä ollaan menossa. Ja, ja sitten toisaalta just tämä näin, että, että jos ajatellaan, että ollaan, ollaan niin kuin markkinatalousmaa, ja sitten seuraavaksi sanotaan jollekin toimijalle tai niin, mutta et, et tota, te ette voi operoida Jenkeissä ja jonkun pitää ostaa se, ja siitä pitää antaa siivu valtiolle, niin Kyllä eletään todella omituisia aikoja. Niin se on jotenkin vaikea sanoa, että onko tämä joku yleistyvä trendi vai onko tämä taas vain yksi episodi tässä Trumpin hulluudessa. Koska jos tämä on niin kuin yleistyvä trendi, niin, niin se, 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 tai se tulee todella niin monimutkaista, niin kuin sanoit, koska se pistää niin kuin tämmöisen toimintaympäristön täysin niin kuin epävakaalle pohjalle. Ja, ja se, että jos Kiina ja Jen, Jenkit ei pysty jotenkin toimimaan yhteistyössä toistensa, niin, niin meillä on aika iso ongelma on. Ja sitten itse kun puhuttiin aikaisemmin tästä kvanttihommasta, niin tässä kvantti, kvanttipuolellahan on itse asiassa samanlainen tilanne. Et siellähän niin kun Eurooppa on mielenkiintoisessa paikassa, koska, koska tietysti Kiina tekee paljon, paljon niin tutkimusta ja, ja omia, omia systeemeitä. Ja Jenkeissä on niin tietysti paljon investointeja myöskin tänne kvanttipuolelle, mutta siis kummastakaan suunnasta niin Eurooppaan ei ole tulossa ensimmäisenä sitä parasta tekniikkaa, että se on nyt jo tähän mennessä käynyt selväksi, kun, kun näkee, miten, näitä eri eurooppalaisten firmojen ympärillä toimitaan. Eli se myöskin tarkoittaa just sitä, että käytännöt, että jos on niin, että kymmenen vuoden sisällä saadaan uudenlaiset tietokoneet toimii, jotka on triljoona kertaa tehokkaampia, niin ne yritykset, joita niitä, jotka niitä hyödyntää, niin ne on, jos ei Eurooppa tee niitä itse, niin ne firmat on Jenkeissä ja Kiinassa. Eli siltä kohdin, niin nyt siinä, siltäkin puolelta olisi niin ihan hyvä ryhdistäytyä täällä Euroopassa ja, ja niin kuin, tai tehdä ne, koska meillä on se kaikki osaaminen, niin meidän pitäisi myöskin hoitaa tämä oma leiviskämme kunto. Miksi Eurooppa vähän junnaa jäljessä? Onko täällä liikaa tai legasia, tai vaan niin tuudittauduttu tähän niin hyvään elämään, mikä täällä on keskimäärin? Vaikea <laughs> kysymys ehkä. Aika, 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 aika paha kysymys. Siis se, että et kyllähän tässä on niinku se, että et niin kuin kuitenkin Eurooppa on hajanaisempi kuin Jenki tai Kiina. Se on niinku yksi asia. Ja sitten se, että niinku, se niin kuin tämä niinku, ää, tää niinku oikeusjärjestelmät on erilaisia eri maissa, jolloinka, jolloinka niin kuin myös se, se tuottaa sitä niin kuin hitautta. Et EU hän on vienyt niin kuin paljon hyvään suuntaan tätä touhua, Mutta et se, että et jos katsotaan niitä niin kuin, vaikka niin softapuolella puolella ja niin IT-puolella, mitkä on isoja eurooppalaisia firmoja, niin softafirmoihinhan Sappi on niitä ainoita todella isoja, mitä on Euroopassa. Suurin osahan niistä on muuta Jenkeissä ja ja sitten tietysti Intiasta esimerkiksi löytyy, löytyy niin kuin isoja. Jotain niin kuin ja jotain ulkoistusfirmoja ja, ja konsulttifirmoja löytyy myöskin Euroopasta. Mutta se, että niin kuin, et siis esimerkiksi niin ei olla oltu, oltu niin kuin hyviä siinä, että päästäisiin niin kuin skaalaamaan oikeasti maailmanluokkaa. Niin, ja kuinka paljon no me mainittiin just, että Suomella kaikki mahdollisuudet ja sitä innovaatio on jonossa, mutta kyllähän se vaatii tietenkin myös jonkinlaiset fundamentit ja, ja semmoiset asiat, että tehdään jotain ja sitten tulee samaan aikaan Applen ja, ja Googlen ja Amazonin kokoiset firmat esimerkiksi ja Jenkeissä, jolla on Apple taisi olla just 300 miljardia melkein tota käteistä, niin siinä on niin muutaman maan bruttokansantuote alkaa olemaan, olemaan samaa luokkaa ja ne voi niin periaatteessa silleen, että no että mitä se tutkitaan ja mitä, mihin se investoidaan. Niin totta kai siinä on niin valtava kilpailuetu myös, että, että se aikaisempi menestys, niin ainakin takaa siinä mielessä mahdollisuuden menestyä uudestaan, eihän se ole mikään tae, mutta, mutta ainakin niillä on aika hyvät edellytykset näillä firmoilla pelkästään itse draivata sitä niin kuin kehitystä. No se jakelu, jakelupuolihan tulee sieltä yleensä, tai sillä, sillä puolella on sitten helpompaa, että sulla on niinku brändiä ja, ja sulla on niinku kavereita valmiiksi, mutta sinänsä niin kyllähän tänä, tänä päivänä toisaalta toisinpäin niin niin aika monella toimialalla on, on niinku helpompaa myydä maailmanlaajuisesti kuin koskaan. Et jos jätetään tuo niinku politiikkasekoilu pois, niin tavallaan että tässä niinku normaali, normaali päivänä niin tänään on helpompi myydä kuin ikinä. Jolloin siis kyllä tässä on, niinku, varsinkin jos sulla on niinku digitaalinen jakelu. Et tästähän tämä niinku pelipuolihan on just siitä loistava esimerkki. Et, et, et siltä osin niin mikään ei estä. Ja toisaalta taas niin sinänsä mun mielestä pitäisi olla niin kuin, pitäisi löytyä myöskin ne niin kuin rahat siihen, että pystytään skaalaamaan myöskin, että jos sulla on joku oikeasti toimiva idea, että jos sulla vaan on oikeasti halu viedä se ihan oikeasti sinne niin kuin miljarditasolle, niin kyllä se rahoituskin pitäisi tästä löytyä. Niin, mitä sä näet, että et Suomen pitäisi tehdä siitä niin kuin laajemmassa kuvassa? Ää, joo, meidän pitää rakentaa rahoitusverkostoa ja, ja en muuta vastaavaa. Meillä on VTTn kaltaisia toimijoita joilta, ja niin keskusinnovaatiohubeja, mistä tulee ideaa ja on, on paljon niin yrittäjää ja syyttä. Ja, ja on, on nyt tämä mindset ainakin kunnossa ja jotenkin se, no mainitsit, että se ekosysteemi on, niin kuin, nyt se alkaa näkyä ja täältä alkaa tulla tuloksia, mutta miten me voidaan vauhdittaa sitä, mitkä on semmoiset, niin kuin, sijoittajan ja näkökulmasta ongelmat vielä tässä meidän No siellä on niin kuin sellainen yksi ainakin, mikä on, mistä kuulee lähes päivittäin, niin tällä hetkellä on, on niin kuin taas ihan älytöntä tämä, tämä niin maahan, niin työperäinen maahanmuutto. Että jos meillä on niitä, jos oikeasti rakennetaan sitä maailman parasta yritystä, niin äh, ei, ei voi ajatella, että kaikki ne maailman parhaat osaajat eri rooleihin tulee täältä paikallisesti Suomesta. Eli siis se on ihan päivän selvää että, että niitä ihmisiä täytyy käydä haalimassa ympäri maailmaa ja, ja niin kuin tavallaan sille niin kuin niille huippuosaajille mun mielestä, niin mä en niin kuin oikein ymmärrä, että minkä takia me ei saada sitä hommaa kuntoon, että meillä olisi niin kuin selkeä tapa, että me voitaisiin niin kuin tosi selkeästi ja nopeasti kertoa, että mikä se prosessi on, miten Suomeen tullaan töihin ja, ja miten tänne saadaan työluvat ja kaikki muut. Tietysti olettaen, että ihmisillä ei ole mitään hämärää taustaa, mutta yleensähän se jo yrityksetkin haluaa selvittää ennen kuin tänne semmoisia ihmisiä haetaan. Ja siinä kohdassa me hävitään, hävitään Estille ja me hävitään niin kohta melkein kaikille tässä niin Euroopassa. Et koska esimerkiksi tällä hetkellä, no taas just tämmöinen päivän polttava asia, mutta että taas oli näitä nämä tota, jonot venähtänyt todella pitkiksi siellä, Et jos, jos haetaan työlupaa, niin ne menee usein kuukauden päähän. Ja sehän on ihan pähkähullua semmoinen ihminen, joka, jolla on mahdollisuus mennä mihin tahansa töihin ympäri maailmaa, niin jos se niin meidän suomalaisen yrityksen pitsi on se, että joo, että tuu meille töihin, todennäköisesti saat vähän vähemmän palkkaa kuin se, että jos menisit johonkin isompaan firmaan töihin. Mutta sitten sen lisäksi vielä, niin meillä on ihan varmoja, saat se työluvan. Ja jos saat ehkä, niin sitten se voi olla, että se kestää nyt viikon tai neljä kuukautta tai kuusi kuukautta, mutta emme tiedetä. No mitäköhän se kaveri siinä vaiheessa sanoo, että okei, okay, kiitos paljon, että mä mene sinne, mistä mä tiedän, mitä mä saan, ja tätä ei vaan niin kuin pysty ymmärtämään. Niin tätä näkee kyllä tätä keskustelua, ainakin omassa kuplassa, tosi paljon. Mä tiedän, että tästä on puhunut Ilkka Paanaset ja Wester, ja periaatteessa kaikki, jotka yrittää on, on rakentanut firmoja, niin puhuu siitä, ja, ja jotenkin se tuntuu aika pähkähullulta, että tota, Mä voin ymmärtää vielä se, että siinä on jonkinlainen niin kuin pidempi prosessi siinä, jos me aletaan ottaa niin kuin laajemmin maahanmuuttoa Suomeen. Se, siinä, se mä voin jotenkin vielä ymmärtää, mutta se, että jos me tuodaan niin kuin suoraan firmaan, joka on nimenomaan tehnyt sen taustatyön, tulee uusia veronmaksajia Suomeen ja myös uutta kasvua siihen firmaan, niin tuntuu, että se on aika päivänselvää, että se prosessi Näin. olisi kunnossa. Näinpä juuri, mutta tällä hetkellä se ei sitä ole. Se on niin kuin itse nyt muistan kahdeksan vuotta olleeni mukana tässä keskustelussa. Mitkä sitten on ne syyt, jotka sai esim. tämän Emanuel, Solano, josta mainitsit, tulemaan Suomeen? Hän itse asiassa meni Saksaan. Hän meni? Mutta, niin on IKM, okay. IKM right. Eli tähkään ei pähtänyt esimerkkinä. <laughs> niin. tähän, täm, tämähän ei se esimerkki päde kyllä. Mutta mut, mut varmasti on joitain ihmisiä, niin, niin mitkä on ne hyvät puolet, joita pitäisi niinku ainakin haalia tai jopa korostaa? Jos siis Suomi, jos nyt ajatellaan, että niin tämähän on pelkästään hyviä puoli. Siis sille, että meillä on, niinku, Suomihan on, jos ajatellaan vaikka nyt Helsinkiä tai, tai niinku suomalaisia, suomalaista paikkaa yleensäkin, niin tämähän on älyttömän helppo olla. Niinku kaikki toimii, poliisiin voi luottaa, vettä voi juoda, ilmasto on loistava. Täällä on vaihtelevat vuodenajat, täällä on niin luontoa joka paikassa, lapset voi mennä, päästään itse kouluun. Siis asioita, mitkä ei, täällä on sellaisia asioita, mitkä ei ole ollenkaan niin itsestäänselvyyksiä, niin käytännössä kaikki jonossa. Ei missään ole niin hyvä olla kuin Suomessa. Et niin kuin, siinä mielessä niin meillähän on niin kaikki ässät itsellä käsissä. Niin ja se matalampi palkkataso riittää Suomessa kuitenkin, niin kuin, täällä on niin paljon... paljon tulee kuitenkin, tota, no meillä on, meillä on koulut ja, ja päiväkodit ja meillä on, meillä on tota, terveydenhuolto, on... kaikki on järjestetty, niin se, että pitää olla tuplasti korkeampi palkka, että sä pystyt elämään samaa varmaan. Niin ja sitten se, että yleensä, yleensä se asuminen vielä maksaa jonkun ihan tähtitieteellisen summan, jos on Piilaaksossa tai Hongkongissa tai jossain, niin, niin kuin vuokrat ja yleensä eläminen on niin kuin ihan hurja hintasta Kyllä. Entäs yrittämisen tila Suomessa? Ö, onko se hyvä vai huono? Pitäisikö, no on vähän puuttu siitä, mutta. Niin kuin silleen, että jos ajatellaan niin kuin toiselta nurkalta niin kuin hyvää esimerkiksi on vaikka niin kuin Business Finland, että mitä siellä niin kuin tehdään ja niin kuin se, että miten tuetaan yrityksiä niin kuin rahallisesti näissä niin kuin tuotekehitysjutuissa ja, ja siinä niissä niin mun mielestä se, se niinku toimii hienosti ja, ja niinku, sillä on selkeä paikka. Ja mun mielestä se on niinku etu, etu Suomelle. Mutta sitten niinku se semmoinen tavallaan niinku yrittäjän henkinen tukeminen tavallaan vaikka valtiovallan puolelta, niin, niin tota, mun mielestä sitä, sitä mä en nyt kauheasti näe tässä. Että on, on niinku, enemmänkin näkee sen, että että tota, on näitä niinku tarinoita siitä, että miten yrittäjät kiertää verotusta ja muuta, mutta nehän on niinku ihan mun mielestä suurin osa niistä, kun katsoo, niin ne on täysin tarkoitushakusta niinku, höpinää, että ei, ei ne, niinku, mä, mä en niinku näe, että niissä olisi mitään pohjaa, että tietysti kaikissa, kaikissa ryhmissä on omat ongelmansa, mutta se, että niinku, sellaista, että niinku oikeasti niinku, tavallaan tuetaan sitä yrittäjyyttä ja yrittää henkisyyttä, niin sitä, sitä vielä niinku toivoisi enemmän. Koska kyllähän tämä niinku Suomi, Suomi elää ja Suomi pelastetaan niinku yksi yrittäjä ja yksi yritys kerrallaan. Että luodaan niinku hyvi, hyviä työpaikkoja tänne ja, ja saadaan sitä kautta luotua sitä hyvää kaikille. Ja pystytään pitämään tämä niinku loistava yhteiskunta pyörimässä, mikä meillä on. Koska meillähän on aivan mielettömän hieno, hieno yhteiskunta, jossa on niinku ne palvelut, mitä hyvin harvassa paikassa on kuunnelkaa Anu Partasen jakso, missä puhutaan siitä, että Suomi on ihan hyvä paikka, se on tullut ulos, kun tämä on, tämä on tullut ulos. Ja lukekaa semmoinen kirja kuin Nordic Theory of Everything, niin siinä saa taas vähän siinä vertailu ainakin Suomen ja Jenkkien välillä, niin aina jos tulee semmoinen olo, että valittaa liikaa Suomen, Suomen oloista. Mä aloitan semmoisen lopputrivian. Tämä, tämä, oli silleen on the go keksitty, mutta pari tämmöistä. <hämmö> tämä saa nyt vaan perustua sun parhaisiin arvauksiin. Kuka ei tiedä vastausta näihin, mutta tota, mitä sä luulet, missä, millä alalla sä luulet, että tulee, tulee, syntymään seuraavat Amazonit, Googlet, Applet? Vai voidaanko me puhua seuraavissa semmoisista, vai onko ne ne vaan firmat, jotka tulee jyllää tästä myös tämän kvanttimurroksen läpi ja, ihan mitä tapahtuu, niin ne pystyy säilyttämään tämmöisen dominoiva asema. No, jos me katsotaan noita niin pörssilistauksia maailmallakin, että kuinka, kuinka, paljon tai kuinka hyvin niin kuin Vanhat konglomeraatit on pitänyt paikkojensa, niin kyllä siellä on niin kuin päitä pudonnut hirveätä vauhtia, että en mä nyt jotenkin keksi, että miksi nämä nykyiset sit siellä niin kuin ikuisesti olisivat. Kyllä mä näen, että niitä, niitä niin kuin uusia, uusia sinne tulee. Et se, että, että miss, missä ne syntyy, niin se on myöskin hyvä kysymys. Et mun mielestä, mä, mä haluaisin uskoa, että niin kuin Eurooppaan syntyy todella vahvoja toimijoita myöskin tähän niin kuin uuteen uuteen aikaan näiden just kvanttipuolellakin. Niin, mikä se oli, joku arvio oli jossain vaiheessa, mun mielestä oli se, että S&P 500, eli 500 arvokkaimmasta firmasta, niin se oli, se oli kymmeniä prosenttia. Mun mielestä se luku oli jotain 40 prosenttia, jotka, ennustetaan, että ne, niitä ei ole olemassa enää 20 vuoden sisällä esimerkiksi. Kyllä, no siltä mennään 20 vuotta taaksepäin, niin se koko lista oli pelkästään öljyyhtiöitä plus GE. No, ei ole enää. Mikä vaan mun, mun toinen trivia-kysymys oli. Tota, Mikä on sinun niinku yleinen take tästä, että ö, nyt oli viime, viime viikolla tai kaksi viikkoa sitten oli tämä tota, antitrust hearing USAssa ja ylipäätään tämä, että niinku on näin paljon niinku massiivisia firmoja tai itse asiassa näin vähän tämmöisiä ihan järjettömän massiivisia firmoja. Mitä se tekee niinku taloudelle? Niin siis mun mielestä se on, se on niinku huono asia. Että on niin kun, siis just, että sulla ei ole mitään niin GDPRää, tai siis just tällaista, että, sun ei niin kun, että sä voit kerätä niin ihan miten sattuu niin koska sehän niin se niin datan kerääminen on siinä ytimessä ja siinä siinähän nämä yritykset tekee sen rahansa. Ja jos ei sitä ole mitenkään säädelty, niin, niin mun mielestä se on niin tosi huono juttu. Ja Jenkeissähän on tavallaan just se, että, että siellä on niin nämä isot firmat, jotka on niin kuin kerännyt kaiken sen datan ja se niin kuin koko homma pyörii niiden ympärillä. Kiinassahan se on ehkä enemmän sillä, että valtio on kerännyt sen kaikki data ja sitten se pyörii valtion ympärillä. Eurooppahan on sitten niin kuin yrittänyt tehdä tätä lainsäädäntöä ja lähtee sieltä niin kuin yksityisen henkilön ja kuluttajan etu ensin. Et, et, et mun mielestä niin kuin isoja tai pieniä firmoja, mutta mun mielestä pitäisi olla niin kuin jotkut järkevät pelisäännöt, koska nyt se alkaa, niin kuin, niin kuin nähtiin niin kuin näissä, niin kuin ollaan nähty näissä presidentinvaaleissa ja muissa ja näitä, mikä tämä nyt oli, tämä englantilainen. Niin Cambridge Analytica. Cambridge Analytica ja muuta, siis silleen, että miten sitä dataa on sitten niin kuin todella helppo käyttää väärin, sitten kun sitä on paljon ja sitten se on tarpeeksi tarkkaa. Ja mun mielestä se olisi niin kuin se tärkeä, että tehdään niitä pelisääntöjä. Tuota, luuletko, että se menee enemmän siihen suuntaan, että tämä Euroopan malli, että yksilöllä on enemmän Tuota, mahdollisuuksia vaikuttaa se oman datan käyttöön jopa myydä sitä vai, vai meneekö se? Toivon mukaan se ei mene Kiinan malliin, ainakaan maailmanlaajuisesti. Mikä, mikään ei viittaa siihen, että Kiinassa tai Jenkeissä sille yksittäiselle henkilölle tulisi enemmän valtaa tällä hetkellä, valitettavasti. Just niin. Viimeinen kysymys, tärkein. Ei, se ei ole tärkein, mutta tota, nyt on ollut aikamoiset pörssirallit päällä tässä esimerkiksi korona-aikaan korona ja ollaan nähty myös näitä Robin Hood tradereita on ollut tämmöinen uusi ilmiö nyt, että erilaista rahaa tulee markkinoille ja siellä on mielenkiintoa ostaa konkurssiin meneviä firmoja ja muuta vastaavaa, mutta siihen liittyen yksi yhtiö, jolla on kuitenkin valtavaa tulevaisuuden potentiaalia, mutta jota yleisesti vihataan niin paljon kuin mahdollista on Tesla. Onko Tesla konkurssissa vai onko se lunastanut lupauksensa seuraavan 5-10 vuoden aikana? No, tota. Mun näkemys kyllä on se, että nyt ollaan, niinku, että se on niinku täysin overhyped tällä hetkellä. Et siinä mielessä ne on tehnyt ihan loistavaa työtä, että ne on niinku tämän koko autoalan avannut ja niinku tuonut sen sähköauton niinku tähän norma normaalikuluttajille. Mutta se, että jos katsotaan mitä tänä syksynä tulee, mitä ensi syksynä tulee, niin sieltä tulee... Niinku on Volkkarit ja BMWt ja Mersut ja kaikki muut, eli kaikki saksalaiset on mukana, kaikki enkit on mukana. Ja sitten vielä sen lisäksi, nyt niin kuin Kiinasta tulee varmaan 30 uutta merkkiä, mistä kukaan meistä ei ole koskaan kuulu. Ja mä en oikein näe, että se niin kuin, että sikä, sikäli kun Teslalla ei ole jotain niin kuin jättimäisen iso S takataskussa, mitä on niin kuin vaikea nähdä, niin ei se tuosta autobisneksestä ainakaan tuota, se ei tuota valuaatio, mikä se nyt on, niin ei tule millään pitää. Että se tulee niin kuin sitten, sitten täytyy keksiä jotain ihan muuta. Et, et se mikä taas toisaalta, jos katsoo sitä että Elon Muskin hommia, niin hän voi olla ihan mitä vaan. Et sehän on niin kuin oikeasti mielenkiintoinen ja nehän on niin kuin lunastanut kaikki lupauksensa, tai ne on tehnyt sen mitä ne on luvannut. Niin se voi olla semmoinen bisnis mikä monesta vaikuttaa vaan semmoiselta avaruusharrastelulta, mutta no, tota, se on, se on se suhteellisen on niin kuin, arvokasta bisnestä mennä sinne. Se on sinne. big business. Se, on niin kuin, se on kova juttu. No siksi ne menee vaan tota, besokset ja, ja tota, ne, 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 ne jolla on mahdollisuus sinne ihan, se on ehkä, sanotaan, jos on aloiminnan vaikea mennä, niin, niin ainakin oman, oman tota, avaruusfirman, avaruusfirman perustaminen varmaan kuuluu niihin, mihin tarvii pikkasen enemmän pääomaa. Tota, mutta joku asteroidien tota, louhiminen ja muut vastaavat, niin, niin no, siitä ollaan puhuttu, että se riittää, että se löydät se yhden asteroidin ja missä on, missä on tota, arvokkaita aineita tai esimerkiksi timanttia, niin, se maksaa aika nopeasti itsensä takaisin se touhu. Mm, joo, siihen menee varmaan vielä muutama hetki ennen kuin siellä on, mutta siis avaruus on myöskin yksi sellainen asia, mitä mekin ollaan katsottu paljon erilaisia juttuja, ja se, vaikka se sitten, just se ihmisten lähettäminen avaruuteen maksaa niin kuin ihan älyttömästi edelleen, vaikka SpaceX ja, ja nämä muut on sen, sitäkin ää, madaltanut sitä hintaa tosi paljon, mutta se, että niinku taas pienempiä satelliittien lähettäminen ei maksa enää, ollaan jo niinku satojen tonnien luokassa, jolloin si se on niinku jo hyvin monelle mahdollista, että lait, niinku tekee omia satelliitteja ja muuta. silläkin puolella varmaan nähdään, nähdään niinku paljon tosi mielenkiintoista juttua. Ja mä näen joku jutun, että tota, SpaceX on lähettämässä 12 000 satelliittia, jotta saadaan paremmat wifi-yhteydet, eli syrjäseuduille, jos asut Espoossa, niin kohta tulee hyvä wifi. Nice. <laughs> hyvä. Kiitos Elon Musk. <laughs> Saattaa olla, että täällä kyllä toi niinku 4 5G-verkka toimii vielä hetken aikaa paremmin, mutta Jenkeistä löytyy kyllä aika paljon semmoista mestaa, missä on niinku toivomisen varaa. Kyllä. kyllä. Kiitos Ilka tästä Hei, joksasta. Kiitos todella paljon. Kiitos. Todella, todella mielenkiintoinen. Ja kiitos katsojille ja kuuntelijoille. Muistatkaa tilata ja tulkaa kertomaan, että tota oletteko te innoissanne avaruudesta. Joo. Esimerkiksi. <laughs> Esimerkiksi. <laughs> on <Kiitos. laughs> <laughs> <laughs> Joo, anyway. Moi moi. Moi.